Ei Jerillä ja mulla voi olla enää mitään vakavampaa. Mä näin, kun te juttelitte Moosassa. Myönnä pois, siinä oli sähköä. No nyt sä oot kyllä erehtynyt. Me puhuttiin vaan duuniasioista. Älä huijaa ittees. Me ollaan päätetty Jirin kanssa, että meidän parempi pysyy vaan ystävinä. Hei, mieti moi Lassea. Me ajaudutaan aina yhteen. Vaikka oltaisiin oltu minkälaisissa vaikeuksissa. Ei sitä itse voi päättää, milloin rakkaus loppuu. No niin, mutta aina rakkaus ei riitä. Silloin kun me oltiin Jirin kanssa yhdessä, niin me vaan päädyttiin satuttaa toisiamme. Jos se oli vaan harjoittelua. Mun mielestä teidän pitäisi vielä yrittää. Miettikää, jos Lari rupeaa seurustelemaan Kallen kanssa. Ne on molemmat täysikäisiä. Mitä pahaa siinä olisi? Me omaa yhtään mitään. Lari on daju, jos sä et ole mikä chassi silloin. Jos mäkin saattais olla chassi iskeä. Niin varmaan se ei edes kattonut mua päin. No oot sä yrittänyt sopia sitä, että sä laitoit Janne selvittää siltä, että mitä sä haluat? No se on ollut niin jäinen, että mä oon uskaltanut. Mä en tiedä ketään, kuka sais sotkea naisasiansa yhteen kuin sä. Hän kiitti kannustuksesta tosi paljon. Mutta tässä on kyllä hyvä kakkonen. Mitä sä nyt itket, kun sulla voisi olla vielä chanssi? Mä ite saan nähdä Iidaa. Tuskin sä haluais puhua munkaan. Mistä sä voit tietää, jos sä kyyhätä täällä itkemässä? Mitäs se mun morsian täällä tekee niin keskittyneesti? Läs nyt asiakkaiden edessä. Mutta ihan oikeassa. Mennään tuonne takahuoneeseen. Aika houkutteleva tarjous. Mulla olisi sulle asiaa. Ehditkö? Tietenkin. Nähdään me myöhemmin. Toivottavasti sulla on mulle hyviä uutisia. Mä tunnen Jirin. Sä vedät sitä puolesta kuin magneetti. Sua saattaa kaduttaa myöhemmin, jos sä et anna teille nyt mahdollisuutta. Siis kannustat sä oikeesti mua rikkoa Jirin ja Katarina suhteen? Tosi rakkauden eteen kannattaa taistella. No niin, ehkä joskus joo. Mun mielestä Katarina ei ole oikea nainen Jirille. Miten niin? Se pyörittää sitä, miten lystää. Ja Jiri on niin hurmiossaan, että se ei edes tajua sitä. Se on kääntänyt Jirin muokin vastaan. No mun mielestä kyllä vaikuttaa ihan onnellisilta. Enkä mä aio sotkea sitä. Jos olisi kyse vaan sun tunteestas, niin ottaisit sä Jirin takas. Sä tiedät, ettei 1 000 000 euroa taijota kasaan hetkessä. Se on pikkusumma sen rinnalla, että mä kerron sun sulhasellesi ja poliisille, kuka sä oikeasti olet. Pirjo. Puhumattakaan siitä, että mulla on video siitä, kun sä yritit ajaa mun yli. Se oli nukke. Et sinä sitä tiennyt. Mitä sitten? Ei poliiseja kiinnosta joku yliajettu rätti. No ehkä ei. Mut mitä Sebastian sanoo, kun kuulee, että se on muuttunut miksikään?
Mä tarvitsen enemmän aikaa. Oot sä edes tehnyt mitään asian eteen? Ei mulla ole loputtomasti aikaa odotella. Mä toimitan sulle ne rahat. Mahdollisimman pian. Hienoa. Ihanaa, miten se yhteisymmärrys löytyy monen vuodenkin jälkeen näin hirveän helposti. Ja mitä mä muka sanon sille? Ei voi olla noin vaikeeta. Jos haluat tosissaan selvittää asiat sen kanssa, niin eiköhän ne oikeat sanat löydy. Niin just. Meet vaikka kilon liikaa. Moi. Sori, että mä laitoin Janne niskes sut. Musta vaan tuntuu, että sä olit kiinnostunut musta, mutta sit pikkuhiljaa rupes tuntuu siltä, että sä oot enemmän kiinnostunut Jannesta. Näytäks mä siltä, että mua kiinnostaa? Mä vaan halusin panna, tai siis niinku pistää sut valitsemaan, niinku, että kumman sä oikeesti haluut. Jos sä olisit halunnut mun, niin sä et olisi langennut Janne lämmittelylle. Niin, ja sä et langennut. Joten mun mielestä meillä edelleen voisi olla jotain toivoa. Ei voi! Okei. Okay. Ei sit tainnut toimia. Tämmöiset päivät saa miettiä, että miksi mä ikinä syntynyt. No, mutta toivottavasti löydätte jonkun luukun. No joo. No, se Amanda vähän turha kallis. Eikä tuolla takahuoneessa viittis asua. Hei, Jimmy. Ei se ollut sun syy, että piirolle mulla meni poikki. Se oli ihan mun moka. Anteeksi. No saat anteeksi. Eikö täälläkin voi saada anteeksi? Siis se on niin urpo. Mä en tajun, miten mä ikinä edes hengasin sen kaa. No, toinen nyt on vähän semmonen. Se mukailee usein, mutta sillä on aika hyvä sydän. Se on meidän huono lapsi. Olis pitänyt tajuta heti, kun mä näin sen siellä rannalla nakuilemassa. Aluksi sen sekoilut oli ihan söpöi, mutta jos on koko ajan tollaista, niin ei kyllä nappaa. Miksi sä edes meet mukaan niihin? No, en mä tiedä, mutta mun ei olisi pitänyt iskeä sun. Mä tein sen tolen takia. Ja mun mielestä sun pitäisi antaa sille vielä chance. Tiedätkö, jos sä kuuntelisit... Hei, tosi liikkistä, että yrität puhua friendis puolesta. Mut se on nyt ihan turhaa. Ne talen juna meni jo. Paula oli nyt ihan sitä mieltä, että minä ja Jiri kuulutaan yhteen. Eikä se kyllä suostunut kuuntelemaan mitään vastalauseita. No mut miksi kuunnella, jos tietää olemansa oikees? Mä ainakin ihan täysin samaa mieltä sen kanssa. Ai niin, mun ei pitänyt enää puuttua sun miesjuttuihin. No ei se mitään, itse paloin puhumaan. Kyllä sä tiedät, miten Jiri ja mun suhde meni. Käyttäydy ihan kuin joku väkivaltainen, mustasukkainen hullu. No mut sä oot käynyt terapiaa, se muuttunut. No niin, mäkin haluaisin uskoa. Mut mitä jos mä olisin taas sen kanssa ihan samanlainen? No mut et sä oo, jos sä päätät sen niin. No mä kyllä sitä tajuu, miksi mä ajattelen mitään tällaista. Hirehän on Katariinan kaa. Ja niiden onne ei kyllä pilaa mikään. Tilanteet voi muuttua. Mut se tilanne ei kyllä muutu mihinkään, että saisit paljon parempi nainen Jirille. Otatteko te kinkkua vai juustoa? Molempia ja paljon. Hei. Äiti, mulla oli ikävä sua. Voi kulta, niin mullakin sua. Mitä se Kamila oikein halusi? Ai mitä siitä? Sehän omistaa Katarinan kämpän. Teki myös tästä ostotarjouksen. Isäpalla kyllä kieltäytyy. Vai? Ootko tullut toisiin aatoksiin? En tietenkään. Siis tämähän on meidän koti. Vaikka saisitkin kunnan tili.
Joku sua on nyt vaivaa. Alkaako hää stressi painaa? No, on se nyt sen verran iso asia, että kai sitä vähän saa stressatakin. Ehkä niin. Mulle riittää se, että mä vaan saan sut vaimokseni. No mitä jätkät? Onks kiva, että meistä tulee ihan oikea perhe? Joo! Vai mitä mieltä äiti on? Te olette mulle tärkeintä maailmassa. Ja mä oon valmis tekemään teidän puolesta mitä vaan. Sori, voiko päästä irti? Voit sä yrittää. Ei vitsi. No ei ollut tarkoitus säikyttää. Toivottavasti mitään meni rikki. No toivotaan. Ootsä myös himaa? On itse asiassa. No, mä voin varmaan kantaa tän sinne asti. Ai kiitos. Missäkään se Iida on? Se on pitänyt omaa lomaa jo vaikka kuinka kauan. Eikä se edes vastaa mihinkään soittoihin. Mm. Sitten se kun mitään sen jälkeen, kun sä sanoit, että se ei halua enää olla missään tekemisissä. Tuosta on kiva kuulla siitä jotain. Tais nähdä vilaukselta. Niin eikö sun pitänyt unohtaa se ja jatkaa elämässä? Totta. Eikä vakavista suhteista muutenkaan mitään muuta kuin haittaa. Mitäs te... Pitäis vaan pistää uutta herkkuun koukkuun ja laittaa vaihtoon saman tien, kun enää maistua. No Sanni olisi maistanut mulle. Se vaan sylkäs mut pois. Se ei tajua, mitä se missäs. No ei niin. Tai sit nimenomaan tajus. Tiedätkö, mun mielestä sun pitäisi unohtaa se. Eilähän sä vielä pyysit mua mennä juttelemaan sen kanssa kaikkea. No niin, koska mä en jaksanut katsella sitä sun itkimistä. Sä lämmittelit sitä niinku piti, mut homma ei toiminut, silloin mennään eteenpäin. No, ei Sanni tuo antaa mulle ikinä anteeksi. Mutta ei sitä niin helppo unohtaakaan. No sit sun pitää yrittää kovemmin. Mä voin kokemuksesta sanoa, että kaikista pahinta jäädä itkeen. Niinpä. Eikä ne naiset maailmasta lopu. No, Sanni on lupaa semmonen tyttö, joka olisi muakin kiinnostanut. Kai se on pakko myötä tappia. Ei ole koskaan lämpenemmin. Säpä oot aikaisessa. Mun täytyy puhua sun kanssa. Jos sä haluat valittaa jostakin, niin voisitko sä odottaa edes puoleen päivään? Ei mitään sellaista. Onko jotain sattunut? Mä oon harkinnut erästä asiaa nyt jo hetken. No nyt sanot, tai mä alan huolestua. Haluatko sä ostaa mun osuuden majatalosta? Laisa, mikä sulla on hätänä? Onks Heidi kotona? Ei oo, se meni kauppaan. Mutta hän mä kerro, että sä kävit täällä. Ei, kun mulla oli sulle asiaa. No mitä sä nyt? Tiedä, mitä sä touhut Heidi selän takana. No, kannaks mennä ihan ylös asti? Ei tarvi, vedä se vaan lenkki loppuun. No, oot sä ihan varma, että sä pysyt pystyssä? No kai mä nyt pysyn, kun sä et oo mua tönimässä. No, nähdään duunit. Moi. Jiri! Olisiko sulla hetki aikaa? Näissä meillä taas on kuin Katarina, niin ei kyllä ole. Se loukkas mua. Mutta mä olin liian tyly, kun mä heitin sen ulos. Olisiko sulla jotain ehdotuksia, miten mä voisin hyvittää sille tilanteen? No mitä jos pyytäisit vaikka anteeksi? Niin sä käskit aina kaikkia muitakin tekemään.
No muuttaako se sitten takas meille? No tuskin. Eikö se nyt parempi, että me asutaan siellä Amandassa sen aikaa, kun me löydetään oma käppää? Harmi. Kyllä mä ymmärrän, että te haluatte omaa rauhaa. Hei Jiri! Mä näen, kun sä juttelit äsken Heidin kanssa. Teillä synkkaa vissi edelleen ihan hyvin. Joo, ollaan me hyviä frendejä. Ja se on aika tärkeää, että me ollaan kumminkin samassa duunissa. Kiva. Missä oot tolle jättänyt? Se nyt on parempi olla ihan keskenään. Mä väännän sen kielen suomaan, jos jatkaa sit Sannista ruikuttamista vielä. No joo, alkoi mullakin tulla korvista. Niin, no oot säkin kyllä ihan omassa osassa siitä kalarista jaloinut. On sitä levyä kuunneltu Iidastakin. Joo, joo, no mut sun sentään on joku. On iloinen niin kauan, kun sitä kestää. Ehkä meidän pitää antaa tälle jauhaa Sannista. Niin kauan, että se pääsee siitä yli. Mitä, vuoteen 2050 asti vai? No joo. Mitä muutakaan me voidaan tehdä? Me ollaan se frendejä, meidän pitää auttaa sitä. Sä oot kyllä oikeassa. Tolle tarvii mun jeesiä. Ei. Tosta ei oo koskaan seurannut mitään hyvää. Kyllä mä tiedän, mitä mä teen. Uskallaks mä edes kysyä, mitä sä meinaat? Voidaan Sanni ja Talen tietysti yhteen. Joo. No, otetaan sille. Voi kiitos, kiitos. Aivan ihana kuulla. Tulkaa ihmeessä toistakin. Taas saatiin asiakkailta kehuja. Me ollaan kyllä yhdessä tehty Amandasta aivan loista paikka. Sun olisi hyvä jatkaa sen parissa yksinkin. Mitä mieltä sä oot mun ehdotuksesta? No, mä oon lähinnä ihmeissäni. Miksi sä haluat myydä osuutes, kun sä oot tähän asti kynsin ja hampain pitänyt siitä kiinni? Sä yritit tehdä musta dementikon, että saisit Amandan kokonaan itsellesi. Ja esitit olevas raskaana Sebastianille. Ja kiristit mua sillä, että saisit osuutes takaisin. Kuule, mä voisin jatkaa sun listaa sun touhuista, kuule, loputtomiin. Mulla on vihdoin hyvä ja rakastava perhe. Mä haluan keskittyä enemmän siihen. Matkustella ja olla kotona. Ja mä haluan varmistaa, että häistä alkaen kaikki menee tällä kertaa oikein. Ja mä pääsen sulhasen kanssa alttarilta kotiin. Haluatko sä ostaa mun osuuden vai et? Mä teen päätökseni iltaan mennessä, jos sä todella olet tosissas. Ja mehän varmasti voidaan pitää tää mun ehdotus ihan meidän kahden välisenä. Etkö sä aio kertoa edes Sebastianille? Vaikka sä juuri sanoit, että sä haluat keskittyä perheeseen. Mistä tässä nyt oikein kyse? Mitä sä oikein yrität? Luulit sä oikeesti, että kukaan ei saa tietää. Mitä sä nyt oikein selität? No älä esitä. Sä oot tehnyt sitä jo ihan tarpeeksi. No jos sulla ei ollut muuta sanottavaa. Hei, mä näin sut kaupungilla pukeutuneen Heidiksi. Oot sä ihan sekasi? No sä et tiedä, mistä siinä oli kyse. Turha väittää, että mä valehtelen. Siis oot sä oikeesti seurannut mua? No sun kannattaa kuulee olla huolissa somista tekemisistä. Kun Heidi saa kuulla, niin se heittää sit pihalle täältä. Mä vuokrasin ton peruukin ja lainasin Heidin vaatteet, koska se ite pyys. Lopeta nyt toi paskan puhuminen. No mitäs täällä oikein tapahtuu? No mä tulin kertoa sulle, että millainen sekapää toi sun kämppi saa.